Suomessa on vähintään 250 000 ihmistä, joille painettu teksti ei sovi. No, mä oon Raisa Alameri. Mä olen lukuterapiakoiran ohjaaja ja lukuterapiakoirana minulla on Börje. Ja me teemme työtä kirjastossa. Ja meidän tehtävä on olla lukemisen tukemisena. Me autamme lukemisvaikeuksien kanssa kamppailevia ja sellaisia, joilla lukeminen vähän takkuaa. Kun on ollut poistamassa lukemisen esteitä, niin kuin me Börjen kanssa, me ollaan nyt 3. vuotta tehdään tätä työtä, niin sitä huomaa, miten lukemisen tukemisella niin me voidaan auttaa siihen, että on helpompi hahmottaa ympäristöä. Meillä on äänikirjoja, meillä on e-kirjoja. Kyllä me täältä kirjastosta löydetään se keino, jolla sinäkin voit nauttia näistä ihanista asioista. Ja sadut ja tarinat, niin ne kertovat myöskin meidän perinnettä. Ne vie eteenpäin kulttuuriasioita. Ne on osa sinua. Kaikilla on oikeus lukemiseen ja tarinoihin.